tulee tossa. Hiljaa! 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 Nyt tulee. Toi on Okei, mä menen. Okei, no niin, oota. toi. Okei, tässä on niinku, tässä on mun... Nyt tulee pitkästä aikaa YouTube-video ja tää on tällainen... Tää on itsi! Lopeta! Tää on mun tällainen musiikkivideo, okei? No niin, lauletaan. Nimi on Edgar. Mä oon sololisti, mä en laula sunkaan. Mä oon Edgar, mä oon sun poikaystävä. Mun pitää tehdä pitkästä aikaa video, mä teen pitkä aikaa videoa teille ihanille ripuleille. Ja mä nyt teen musiikkivideon! Lopeta! Oiks tää video kestänyt minuutin? Me vaan huudetaan. No niin, nyt mä teen oikeesti musavideon. Hiljaa oikeesti. No niin. I just farted in my... Mä laulan nyt, okei. I just farted. Meitä laulaa! I just farted in my grandpa's breathing machine. I just edged in my father's breathing machine. Okei, nyt tulee uusi K-pop-gruppi, okei? Mä oon main. Mä näytän. Tässä on nää tyypät. Niin. Tässä on main Edgar. Tässä on main Riesler. Tässä on main... En tiedä. Main Farther. Ja tässä on visual, main vocalist, main rapper, main dancer ja group leader. Ei! Look at it! Pay attention! Tämä on hyvä biisi.